Hello, Sebastian tässä. Mä just astelin tässä sisään Visulahden portista ja taisin tulla jostain tämmöstä sivuportista itse asiassa. Mutta mulla on nyt tarkoituksena vain vierailla tuolla Vaha-kabinetissa. Eli nyt on vähän aikaa vähemmän, koska meillä on kuulemma jo tunti aikaisemmin näytös, mitä mä luulin. Joten mä ajattelin, että nyt mä käyn katsomassa tämän Vaha-kabinetin, koska sehän on kuuluisa siitä, että sit aina tuota puhutaan, että miten pahan näköisiä nämä Vaha-kabinetin hahmot on ja miten hankala on tunnistaa, että ketä ne esittää. Mutta mä luulen, että ehkä ne pahimmat on aina näissä lehtikuvissa, että ei ne varmaan nyt voi kaikki olla niin hurjan näköisiä, mutta se selviää kohta, koska nyt mä lähdin tarkastamaan Visulahden Vaha-kabinetin. Ensimmäisen huoneen läpi ja siellä oli kuninkaallisia, siellä oli myös pyhä isä Paavi. Siitä oli tommonen, missä esiteltiin ilmeisesti, miten näitä on tehty. Koska mä olin ajatellut, että ehkä nämä on tehty vähän eri tavalla, kuin yleensä Vaha-kabinetissa tehdään muotit, että voidaan sitten uusia se nukke. Niin mä oon ajatellut, että nämä on ehkä muotoiltu niin suoraan niin tehty valmiiksi, mutta näistä myös nähtävästi on tehty muotit. Ainakin käsistä oli muotit tuolla. Ja sitten näytti olevan, että ihan nuo hiuskarvat ja parrat oli niin pistelty ihan niin oikeassa. Ihan niin oikea, no oikea Vaha-kabinettihan tämä on, mutta niin suuren maailman Vaha-kabinetti, sanotaanko näin. Siinä on tuota Lönnrotin Elias vieressä. Täällä huoneessa sitten oli näitä erilaisia kirjailijoita ja kansallissankareita ja kyllä nämä aika hurjan näköisiä. En mä tiedä mikä, mutta mun silmään niin näyttää, että jollain olisi niin hurjan iso pää. Mut niinhän tietenkin ihmisillä on erilaisia päitä, mutta että vähän niin hassun kokoisia mittasuhteita. Sitten tässä on muuten yksi hahmo, joka niin mun mielestä näyttää ihan klooni Huusman Huussilta, mutta sitten kun mä katson, niin se onkin Runeberg. Joo, sitten tultiin tämmöiselle urheiluosastolle, eli täällä on nyt kyllä verryttelyasua ja urheilusankaria. Mä katsoin, että tässä on harmonikkataiteilija Veikko Ahvenainen, mutta ei tämä olekaan, kun tämä on Kirvesniemi. Sitten tuolla on aika hauska tuolla nimittäin tämmöinen irtopää, mikä on varmaan joku tämmöinen selostaja. Nämä on kyllä mulle ihan silleen tuntemattomia hahmoja, mutta varmaan niin urheiluihmiset tunnistaisi näitä. Hei, nyt mä niin arvasin, että nämä on nyt tämmöisiä kansainvälisiä tähtiä, ketä tässä on, mutta mä en kyllä tunnista, että Buster Keaton. Nyt mä ajattelin, että mä teen niin, että mä vilkasen näitä hahmoja ja en katso nimeä. Yritän arvata, ketä nämä on. En tiedä, tää on joku vanha. Olisiko tää joku Georg Malmsteen? Eikö se ole Edwin Laine? Ei mitään tietoa. Ida Ahlberg. Miksi tämä näyttää erilaiselta tämä rouva? Se ei ole niin semmonen vahamainen. Se näyttää ihan niin kuin se olisi jotain muuta materiaalia, mutta katsokaa tuota kättä. Tuo käsi on todella hieno, mutta kasvot on jotenkin niin kuin paljon kuivemman näköiset. Mutta kuka se on? En mä osaa arvata. Ella Eronen. Ella Eronen. Se, onko se näyttelijä? Apua! Nyt mähän tunnen itteni nuoreksi, kun mä en tunnista näitä hahmoja. No tää on Jari Sillanpää. Se on joo. Ehkä se nyt on joo. No entä tämä? Tämä on Joel Hallikainen. Jes, tämä meni oikein. No tämän kaverin mä tunnen oikein hyvin jo pituudesta. Timo Koivusalo. On, kyllä sen Timon tunnistaa. Mut sitten, hello, kuka sä oot? En mä kyllä, ei tää Katri Helena vaatteesta päätellä. Se on Karita Mattila. Ja sitten, no hei! Tässä on tämä tiedä, Kari Salmelainen. Me ollaan joskus Kari Salmelaisen kanssa oltu samassa hississä ja me juteltiin, koska siinä justiin kaatui semmoinen iso roudauslaatikko, missä oli jotain äänentoistojuttua ja
Kari kertoi, kuinka kalliita ne oli siinä hississä. Mä olin silloin aika pieni. No nyt on taas tämä, kun mä sanoin, että joilla on ihan valtava iso pää, niin tässä on kyllä nyt suuri pää. Ja tää on joku tsaari varmaan. Boris Godunov. Boris Godunov. Mä en nyt tiedä. Boris Godunov. En tiedä, kuka se on. No sitten... No tää on aika... Voiko tää olla Tauno Palo? On. No tää on aika hurja. Eihän nyt Tauno Palo ole tän näköinen ollut. Oi ei. No tää on Olavi Virta. Siinä nyt on jotakin Olavi Virtaa, mutta taas samalla tavalla tää iho näyttää vähän erilaiselta kuin muilla. Juise. Se on Juise, mutta aika kalvakan näköinen Juise. Itse asiassa kun katselee oikein niin läheltä, että se on vähän niin kuin mandariinikuoren näköinen tämä iho, mutta kyllä joo, se on Juise. Hiukset on kivasti istutettu. Voi, komien. Täällä on no tää on ilmeisesti Elvis, mutta no, Elviksen huulet siinä kyllä, mutta en tiedä. Sitten on Beatles. Ei nyt kuulu muita ääniä. Mä oon ollut täällä ihan yksinään tähän saakka, mutta nyt kuuluu, että täällä on muitakin liikkeellä. Spede Pasanen. Teno Laure, eli tää on niinku Reinikainen tää hahmo. No sitten olisi niinku Heikki Kinnunen. Nyt mä vahingossa luin etukäteen. Voi, Heikin sormi on mennyt poikki. No en tiedä kyllä. Hei, mä huomasin ainakin, no tähän varmasti Aki Kallialla, jos tuo Heikki Kinnunen. No, onko tää sitten Pirkka-Pekka Petelis? On, joo. No tää kolmikko ei nyt ihan helpolla tuu tunnistettua. Sitten oli Frank Pappa. Mä muistan tämän kaverin telkkarista, mutta mä en nyt oikein muista, oliko se niin semmoinen TV-juontaja vai mikähän se hänen juttu oli. No, tää on Vesa-Matti Loiri ilmeisesti nyt niinku Uuno-hahmossa. Tää on Stan Laurel. Ja tää ilmeisesti pitäisi olla Oliver Hardy. No joo, nyt kun niin alkaa miettiä, niin kyllä ehkä. No mut sitten. Joulupukki. Mä tykkään, tää on kauniin värinen tää joulupukin parta. Ja siinäkin on vähän vissiin lähtenyt, onko sen karvat vähän lähtenyt karkuun jopa. Mutta joo, joulupukki olisi siinä. Siellä on Peppi on ainakin tuolla talossa ja tää ei varmaan kuulu vaakapinnetin hahmoihin tämä. Ja tuommoinen Miss Piggy, mutta tuo on vähän niin kuin pehmeästä tehty, eli se on varmaan taas vähän niin kuin omansa. No, kapteeni koukku on siinä. Mistä tämä koukku muuten on otettu? Se ei varmaan ole niin kuin tehty tätä varten, vaan se on joku lihakoukku. Sitten nähtäisi olevan Looney Tunes-hahmoja ja Mikki ja Minni. Ja sitten tultiin ulos. Siis oliko tosiaan, mä luin mainoksessa nimittäin, että sanottiin, että yli 80 hahmoa. Olikohan niin paljon? Tuntuu ainakin menevän todella nopeasti nuo hahmot. Mutta joo. Mitä sanotaan? Sanotaanko, että jotkut oli parempia kuin toiset, mutta kyllä siinä oli ihan semmoisia todella kehnon näköisiäkin vanukkeja mun mielestä. Ja sitten mä huomasin semmoisen, että tosi moni noista nukeista karsasti, eli silmät ei ollut niinkö suoraan katsonut siihen. Ja mä en tiedä sen, kun mä tein itse nukkeja, että jos varsinkin jos maalaa silmät, no myös vaikka ne on semmoiset irtosilmät, mitkä liimataan, niin ne tosi helposti ne ei niinkö ole suoraan kohdistu siihen. Ja siihen on keinoja ja mä joskus oon onnistunut siinä, mutta se on vaikeaa. Mä tiedän, että se on vaikeaa. Ja samoin nuilla on myös käynyt tuo sama homma, että silmät nyt ei ole ihan niin osata siihen suuntaan. Tietenkin jotkut hahmotkin voi karsastaa, mutta en mä usko, että niin noin moni noista hahmoista karsastaisi. Mutta mitä sitä muuta? Tuohan oli halpa, tuo oli 8,5 euroa, eli todellakin hintansa väärtti. Ja lähden vähän karkuun, koska mä kuulin tuolta ääniä, että en ole säikyttelemässä tämän kameran kanssa. Joo, eli todella edullinen, että kyllä tuo niin kannattaa
käydä katsoa. Et jännä, että mulla on mennyt näin pitkään, kun mä oon päässyt katsoa tämä, koska Sirkukselta ei mennyt kuin 5 minuuttia ajaa tähän niin Visulahteen. Ja tämä itse Visulahden puistohan olisi varmaan niin muutenkin semmoinen tutkimisen arvoinen paikka. Mutta on nyt aloitettu siitä, että vahakabinetti on käyty katsomassa ja tuota noin, niin en tiedä. Se Juise oli ehkä kaikista hurjin noista, nyt jos tässä lähdetään nyt katselemaan, että mikä oli kaikista kauhistuttavimman näköinen. Juise ja Vesa-Matti Loiri oli ehkä semmoiset pelottavimmat teokset tuolla. Mutta kyllä, Suomen ainoa vahakabinetti. Kyllä meidän pitää olla ylpeitä, että meillä on vahakabinetti täälläkin. Hello, tää vielä tässä kerran. Mä palasin tänne Sirkukseen, tuosta ei tosiaan mennyt ihan hetki ajella tänne päin. Oli muuten aika kuuma tuolla autossa, nimittäin nyt on semmoinen hellepäivä. Vahakabinetti oli ihan semmoinen mukava viileä. Mutta mä halusin vielä tuota noin, niin nyt sanoa, kun on vielä ihan tuoreessa muistissa tää vierailu, että ensinnäkin tää Visulahti, mä en oo siellä tosiaan... Mä oon katsottu, kuinka paljon tuolla on rojua siellä, mutta yksi nukkekin makoilee, en tiedä näkyykö täältä. Nenä näkyy ainakin. Niin, Visulahti, niin tuo olisi semmoinen paikka, missä olisi kiva käydä. Ja mä tykkään tuosta, kun on suomalaisia puistoja, mitkä on tämmöisiä vähän niin kuin metsäisiä, että näkyy sitä luontoa, koska se on täällä Suomessa semmoinen hieno juttu. Niin tuli vähän mieleen Tykkimäki, mikä on yksi mun lempparityöpaikoista ollut. Ja sehän on semmoinen tuota luonnonläheinen puisto, missä on niin kuin kuitenkin oikea huvipuisto, mutta siellä on niin paljon sitä oikeaa luontoa, että mä nautin siellä olemista tosi paljon. Ja vahakabinetti. Se tuota noin, niin mä just mietin tuossa, että kun mä olin yksin tuossa kattelemassa, niin tuota, sitä pystyi ihan silleen silmäilemään muuta. Sitten mä luulen, että jos olisi ollut joku kaveri mukana, niin se olisi voinut mennä semmoiseksi hihihtämiseksi sitten, koska olihan ne osa tuota, no en mä tiedä voiko sanoa ehkä voi sanoa, että epäonnistuneita, koska tuota, tarkoituksena on jäljitellä niin kuin oikeaa elävää henkilöä. Mutta samaan hengenvetoon mä haluaisin sanoa, että musta ei olisi ikinä tekemään tommosia nukkeja, että nämä nuket, mitä mä askartelen, niin nehän on aina, ne on mun mielikuvituksesta, eli kukaan ei voi sanoa, että se on väärän näköinen, koska kukaan ei tiedä, miten pitäisi edes näyttää. Ja myöskään ne ei ole realistisia, eli mähän yleensä tee semmosia nukkeja, mitkä yrittää minkäännäköistä elävää olentoa jäljitellä, vaan niissä on aina mittasuhteet on semmoisia, kun mä itse haluan, ja niitä on kiva tehdä. Ja tosiaan kukaan ei pääse sanomaan, että eipä tullut oikein mallinsa näköistä. Niin mä en ikinä pystyisi edes kokeilemaan tollaista niin kuin vahanukkea, mikä esittää jotain tiettyä ihmistä. Mutta kun ajattelee, että taas tuo taiteilija, niin häneltä on varmaan niin kuin tilattu nimenomaan esittävän näköisiä, niin sen takia ne varmaan on enempi suurennuslasin alla. Mutta joo, mun mielestä ne oli kuitenkin silleen laadukkaita, niillä oli hyvät silmät suurimmalla osalla. Mä en tiedä, oliko se vähän erilaisia silmiä käytetty. Osassa oli mun mielestä niinku elävemmän näköiset ja kädet oli hyvin tehty. Ja mä just aloin miettiä, että kun siinä oli ne käsien muotit, niin oiskohan, että heillä on jonkun verran tehty käsiä ja he käyttää niitä samoja käsiä sitten eri hahmoilla, mikä on hyvin mahdollista. Koska tuota, kädet oli mun mielestä niinku kaiken kaikkiaan tosi hyviä. Ja vahahan noissa nukeissa käytetään sen takia, että se jäljittelee kaikista parhaiten ihmisen ihoa. Mutta tosiaan niin osassa se oli vähän oudon näköistä. Mä en tiedä, että olisiko sitä vahaa maalattu sitten jälkikäteen, että sä et enää näe sitä... Onpa mä tuonne punaposki, mä näin itteni tuossa kuvassa. Niin ei näe sitä enää ehkä sitä alkuperäistä pintaa, että siihen on pantu maalia päälle. Kenties, en tiedä, vaikea sanoa. Nuokin varmaan vaatii kunnostusta nuo nuket aika lailla. Ja vaikka siellä lukeet ei saa koskea, niin eiköhän siellä varmaan joku töki sormella. Ja mä en ole ikinä käynyt oikeastaan, eikö siis on kerran käynyt vahakabinetissa Kiinassa. Se oli, olisiko se Louis Tussaudin vahakabinetti, eli Tussaud on vähän niin kuin tämä Madame Tussautti, niin kuin Oulussa sanotaan. Niin tuota, hänen joku sukulaisen vahakabinetti kenties, tai sitten vaan haluttu käyttää tämmöistä tunnettua nimeä. Ja nehän oli tosi tosi hyviä, ne oli todella hyviä. Mut joo, toissa ja mitä piti vielä sanoa? Ainoa ihminen henkilökunnasta, ketä mä näin, koska mä tulin jostain semmoista sivuportista, että mä en tullut niinku varsinaista Visulahden sisäänkäynnistä, niin oli tää vahakabinetin lipunmyyjä. Hän oli aivan äärimmäisen ystävällinen ja tuota ja mukava olo. Mä vielä varmistin häneltä, että saanko mä kuvata videota siellä, niin tuota, siitä kiitokset. Ja kaiken kaikkiaan, niin jos olisi semmoinen vapaa päivä täällä suunnalla, että ei olisi näytöstä, niin mä varmaan menisin koko päiväksi tuonne Visulahteen. Hei muuten mun piti vielä sanoa, kun mä sanoin siitä, että kuin vaikea ne silmät tähän. Tässä on nyt vaiheessa oleva nukke mulla.
Se esittää Sinterklaasia, eli tätä hollantilaista joulupukkia, niin myös sillä silmät katsoo vähän niin kevyesti eri suuntaan, vaikka mä niin koitin tehdä niistä niin skarpit. Siellä muuten viikset vielä irti, niin sen takia näyttää vähän tommoselta sinne päin jutulta. Mut joo, hei, nyt kiitoksia seurasta, kun käytiin Visulahdessa. Hei, ootteko te käynyt Visulahden vahakabinetissa tai ootteko te käynyt jossain muussa vahakabinetissa? Kertokaapa vähän kokemuksia. Mikä on niin ollut hienoin vahakabinetti, mitä sä oot nähnyt?